Yes. Kaikki. Suojatulta. Takaa vasemmalla. Vihollisen. Melko lähellä. Suojatulta. Kaikki. Silmät auki. Kertokaa sijainti. Kaikki. Menkää kohteeseen. 50. Suoraan takana. Kuitti. Kaikki. Menkää kohteeseen. Musiikka. Takaa oikealla. Tänne joku valmis. Mikä suojaa? Get down.
Pilvi täällä miekka. Onko sitä myöten selvä? Kaikki. Tulkaan perkele takaisin sieltä. Asia selvä. Täällä miekka. Onko sitä myöten selvä? Täällä otellaan vaan lisää ruokkeita. Down.